Tervetuloa ja kauppaan. Aletaan myymään ihmisiä. Ensimmäinen tavara. 50 vuotta vanha Markku. Akin vehkeet ei toimi. 2 euroa. Ensimmäinen, toinen ja 3. kerta. Näin. Vittu. Eipä voi enempää kyllä rahaa vaatia. Tämä hyvä fiilis näyttää jatkuvan tänä päivänä. Kato miten hyvä kakka tuli Markun poimimista mansikoista. Tai ainakin kauniin näköinen. Oi, kyllä sä osaat kahta. Haluaisit sä palasen maistaa tästä? Ihan sillai köykäisesti. Älä yleisesti. Suuruus. Hei, meikkikynälle tästä. Nyt kuule herra keisari, lähdetään töihin tienaamaan, että me saadaan toi kärry maksettu. Mihinkä? Töihin! Mitä tässä nyt on? No tavaroita Mitäs ottaa. Markku tekee? Markku tekee noin lyhdyt kuntoon. Nyt kun se tulsi tavarantoja. Pikkasen, tee sille jotain. Huomenta päivä. Huomenta. Terve. Se vähän kostea keli panna. Pannaan, joo. Kuule, nyt Anoppi, nyt ei keritä puhumaan, tässä on vähän hommat kesken, niin soitellaanko illalla uudestaan? On sitä peräkontti nyt täynnä ja vähän takapenkilläkin. Joo. Se on Se on oululaisen taiteilijan. Se on se nimi takana, mutta mikäs se on? Kes, se. Joo, tämähän teki siis. Penteliä tosin.